Zeelannelta. Ollaan saatu tila tyhjäksi ja aletaan rakentaa sitten vähän valosettia. Katsotaan mitä siinä päästään eteenpäin. Kuulee tyhmän rohkeudellaan kehuskella. Jos kävelen päin punaisia, se johtuu siitä, että on värisokea. Jos sä pyörit mukaan, halus... Kohta kuotaan video, ensin syödään banaanista. Tämmöisen henkisen. Samaan suuntaan, täytyy sullakin päässä viiraa. Pystävystyn outojen ihmisten kanssa, hitset sekasin käsi kädessä, kuunutta mustetta. Välillä kovis roolis loukussa, mut saatan nitkeä saa chico-leffan lopussa. Jos sä pyörit mukaan, mut varaosat loppuu piltemasta aina talvella. Nää tummat silmät vilkkuu suuntiin vaarallisiin. Hyvät videokuvaukset, tosi hyvät fiilis. Näet jallu on ollut tarjolla. 3.25 media hoitaa yhdessä. Eksyn kotimatkalla, se johtuu siitä, et mulle ei oo suuntaa vaistoa. Jos sä pyörit mukaan, haluun sulle tän varoitus, kolmion omistaa. Jos sä pyörit mukaan samaan suuntaan, täytyy sullakin päässä viiraan. Ystävystyn outojen ihmisten kanssa, hitset sekasin käsi kädessä, kuunutta mustetta. Välillä kovis roolis loukussa, mut saatan nitkeä salaa chico-leffan lopussa. Jos sä pyörit mukaan, halli käytettä. Hauska porukka. Ainakin kaikille on ollut hauskaa, että se yleensä tietää hyvää näissä musavideoissa, että jengi viihtyy. Se näkyy kyllä sit kamerassa ja siinä lopputuloksen. Ystävystyn outojen ihmisten kanssa, hiukset sekasin käsi kädessä, kulunutta mustetta. Välillä kovis roolis loukussa, mut saatan nitkeä salaa chico-leffan lopussa. Jos sä pyörit munkaan, saatan susta noloja rakkauslauluja kirjoittaa. Katsotko mua vielä sun?